jatkoa edelliseen videoon, eli sitten seuraavaksi mä haluan lisätä tähän ikkunan. Laitan täältä tämän ikkunat tuosta, niin tarkoittaa sitä, että kun tuossa lukee ikkunat, niin piirrän jotain, niin se menee suoraan tälle layerille. Oikeastaan mä laitan muuten vielä tälle US ääriviivat layerille sittenkin. Ekaksihan tämmöiset tavalliset viivat, laini. Pysäytän pisteestä, mistä haluan mitata sen ikkunan sijainnin. Liikauttelen. Huomakkaan, mä en ole vielä klikannut. Liikauttelen tänne. Sitten kun se oikea piste löytyy, niin nyt vasta klik. Siitä se viiva lähti. Toinen klik tuohon, siihen se viiva loppu. Ja esk. Laitetaan toinenkin viiva, laini. Pysäytys tuossa, mutta ei klikkausta. Mennään tuonne päin. Tehdään tästä vaikka 1220 leveä. Niin tuossa kohtaa klik ja sitten tuolta kohtaa klik ja sitten esk. Eli mittatarkasti tehtiin nämä viivat. Ja nyt haluan sitten tyhjentää tuosta välistä nuo viivat pois. Laitan valinnan tuohon ja tuohon, vaikka näin, että nämä on katkaisevia rajoja. Sitten pistän tämmöisen trimmikäskyn päälle, niin se katkaisee tuosta välistä. Ja mitä katkaistaan, niin täältä voi näyttää yksitellen, tai sitten jos näyttää ohi, niin tämmöisellä laatikolla voi kerralla näyttää noin kaikki. Ja esk. Ja sama täältä vaikka niin tosta. Ja vaikka nyt sitten tosta ja tuosta ja esk ja laini. Pysäytys, ei klikkausta tänne päin. Sitten kun löytyy se, nyt se otti tuosta midpointista kiinni, se ei pitäisi olla edes päällä. Tuosta lähdetään tekemään, niin tänne päin ja vaikka 1220 noin ja noin, niin sinne tuli sitten viivat, esk. Merkataan nämä ja pistetään päälle trimmi ja tosta, niin tyhjeni se väli. Ja näin tehtiin siis tila ikkunoille, jonka jälkeen ikkunat layerin voi pistää päälle ja sinne insertille pistää sellaisen blokin, jonka nimi on pohjaikkuna. Ja kulma saa olla toi nolla, niin se tulee ihan mukavasti päin ja ok. Ja sitten tässä kohtaa, kun mä sijoitan, niin mä voin kontrollinäppäimellä katsoa, että olisiko kiinnityspiste hyvä olla tuolla vai tuolla vai tuolla vai tuolla, minkä pisteen perusteella haluan sen kiinnittää, ja ehkä toi alkuperäinen oli hyvä, ja pistän sen tohon kohtaan vaikka, ja annan sitten ikkunakoodin sinne, jos haluan, tai jätän tyhjäksi, jos haluan, vaikka näin. Siihen tuli tämmönen ikkunablokki, ja nyt kun klikkaan sitä, niin tosta voin venyttää sen kokoa, tuosta voin venyttää tota, ja tuosta voin menettää tätä näin ja tuosta voin siirtää tämän keskelle tämän koodin ja esk. Eli tällä tapaa saatiin tämmöinen ikkuna aikaiseksi. Tästähän voisi tehdä kopion tähän, jos tämä on samanlainen ikkuna, mutta jos tämä on erilainen, niin sitten tietysti voi tämän blogin pistää siihen uudestaan. Ja nämä samat kuviot toistaa. Vaikkapa näin. Sitten, jos halusi jälkikäteen muuttaa tätä koodia, niin tuplaklikkaus siinä koodin päällä ja korjataan sitä koodia ja ok, niin saadaan myöhemmin muutettua. Ja tähän tietenkin sitten olisi voinut laittaa näitä erilaisia eristemerkkejä ynnä muita sitten vielä paikalleen tämän tyyppisesti kaikkiin näihin väleihin. Tehtiin myös ovi ja ovessa me tehtiin tuolle US-ääriviivat layerille ensiksi viiva, joka määrittelee sen oven sijoituksen. Toinen viiva vielä. Tämähän menee ihan samalla lailla kuin tuossa ikkunassa, eli taas pysäytin hiiren tuolla kulmassa enkä klikannut ja sitten
sain mitan oikein ja sitten valkkaan nää vaikka noin ja pistän trimmin päälle ja tosta katkasin tuolta välistä nämä. Oikeastaan perutaas kaikista nopeiten tämmönen menee, kun laittaa trimmi. Nyt se kysyy, että mitkä on katkaisevia rajoja, koska mä en ollut etukäteen näyttänyt mitään. Niin tossa hypätään enterillä toi kysymys ohi. Se katkaisee sitten aina lähintä rajaa pitkin. Ja nyt mitä trimmataan, niin tosta ja tosta. Niin tälleen se meni kaikista nopeiten. Laitan sinne ovet leijerin päälle. Lisään insertillä sitten tämmösen kuin pohjaovi nimisen valmiin blokin. Jos näitä valmiita blokkeja ei ole, niin johtuu ehkä siitä, että jos ei ole aloittanut sillä, RAK 3DVT kuvapohjalla. Silloinhan näitä ei ole siellä. Pohjaovi OK. Sijoitan sen vaikka tohon ja klikkaan ja pistän tuosta noin ja suurennetaan vähän tätä kynnystä tuosta vaikka noin ja nyt sitten kätisyyden saa vaihdettua tarvittaessa tosta. Ovikoodin saa vaihdettua tuplaklikkaamalla. Laitan UO10 vaikka tähän ovikoodiksi. Ovikoodin paikan saa kun klikkaa tosta ja kahvasta saa pistettyä ovikoodin paikan paremmaksi. Jos tästä puuttuu jotain, kuten nyt tohon mä haluaisin yhden viivan lisää, niin voi ihan lainilla sitten piirtää, että tohonkin tulee vielä tommonen viiva. Tämä sama blokki käy nimittäin väliseinän oveen, niin siinä ei ollut valmiiksi tuommoista viivaa ollenkaan, niin oven ulkopuolelle ikään kuin ajatellaan, että tulee sellainen vesipelti sinne kynnyksen ulkopuolelle, niin sitähän tuo voisi kuvata. Eli näin tehtiin väliseinä. Sitten oikeastaan jatkan seuraavassa videossa.